Se on aamupäivä tanssi ja Renne tässä morjesta. Kuten kuvasta näkyy, meillä on tässä nyt useampi säkkillinen Haribon nallekarkkeja. Ja nyt lähdetään testaamaan, että kuinka paljon noita oikein saa tungettua suuhunsa. Ja sun tehtävä on arvata, että kuinka paljon 2 aikuista miestä saa ängettyä nallekarkkeja naamariinsa. Lähdetään kokeilemaan. Mä veikkaan, että ainakin 3 pussia, mutta tsekataan. Tosi aikaisemmin siellä kahdessa kielen ollenkaan kielen päälle. Mä olen keskikin kanssa vähän painaa. No niin, nyt on aika paljon Haribo-mässyä tungettu suuhun ja sun tehtävä on arvata, että kuinka paljon tätä karkkia oli yhteensä mun ja Rennen suissa. 2 Haribo-pussilla leffatarjous makuunista. Lue lisää netistä haribo.com.